kolmannesta erästä IFK Joni Ortio 4 torjuntaa ja Tappara Juha Metsola 12 torjuntaa. Ilta-Sanomien 3 tähden pelaajaksi on tänään valittu Tappara 40 Jarno Koskirantaa. 2 tähden pelaaja tänään on Tappara 27 Eemeri Kaksonen. Ja ottelun 1 tähden pelaajaksi on tänään valittu Tappara 77 Juha Metsola. Arvoisa yleisö, teitä oli tänään paikalla täällä jäähallissa 5106 katsojaa. Tappara haluaa kiittää kaikkia teitä ja toivoo, että te viihdyitte tämän iltaisen Tappara-kiekkoilun parissa. Tappara toivottaa niin IFK:lle kuin katsojillekin oikein turvallista kotimatkaa. Ja ensimmäinen tämän kauden SM-liigan välieräottelu täällä Tampereella pelataan ensi viikon maanantaina, toisena pääsiäispäivänä, 1. päivä huhtikuuta, alkaen kello 18.30. Ja tuon välieräottelun vastustajahan selviää viimeistään tämän viikon lauantaina, kun kaikki puolivälieräottelut on saatu pelattua ratkaisuun asti. Tarkkailkaapa tiedotusvälineitä. Ja tähän ensi maanantain välieräotteluun lipumyynti alkaa välittömästi heti huomenna torstaina. Nyt kaikki hakemaan oma lippunne. Tervetuloa! Ja viimeisimmän tiedon mukaan Kimmo Puhta opettaa jääkiekkoilunsa pääsarjatasolla ainakin täällä Suomen maassa. Me kaikki tapparalaiset haluamme kiittää Kimmo Puhtaa hienoista hetkistä, joita Kimmo Puhta on meille kaikille suonut.